باتوريسي. عاد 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 باي باي ناي. باي باي كوربا اي باي باي بيتاي كولومس توستا باي باي. Ei voi vitti muistaa, mistä on kauko. No en minä voi muistaa. Siitä on jo niin pitkä aika. Joo, on mie saattanut tämän kuvata, mutta kuvataan nyt uudestaan. Kalpa! Kalpa. Mitä se hokkee siellä? Onko siellä jäänyt vitti levy päälle? Ässät. Maali. Vastustajan verkko soo ja siinä on tämä vitu jäähalli areena hanke pipskutskäts. Mitä siellä nyt lorotat sitä vettä siellä? Hemmetti. Saippa jaaha. Kuka saippa? Ville Meskanen saippa jaaha. Niin. Ei voi kaikkea muistaa mistä on kuvannut. Kuvataan sit uudestaan kun. Ai niin, tämän päivän lehdessä pitää katsoa yksi juttu. Onks yksi tuttu henki? Jos on, niin pitää mie lue sen jutun ennen kuin lähdetään viemään roskiapas. Mummo Ankka keskiviikon lehtipas. 15.2. pas. Tästä tulee ensimmäinen lehtikatsaus. Lappeenrantalainen, jaha. Boks. Ei mitään boks. Rajoneer. Näin. Ei mitään näin. Ei näin. Pekka näin. Annanhan minä hemokloppi, niin mitä siellä teit? No niin, kannattaisiko leikata kynnet? Saksilla kannattaa, niin se helpottaa. Terävistä kynsistä minä olen sanonut, mutta ei tuota oppia. Kannattaisi kuunnella viisaampaa ihmistä. Se on elämän se. Elämän tosiasia. Pitkistä kynsistä on haittaa ja sekä hyötyä. Siinä on ruokaa, MMM. Olihan siinä. Mummo Ankka. Ja tuo on yksi tapaturma ihminen, herra isä. Aivan. Eikö pitkistä kynsistä on ollut puhetta? Hemmetti, kun ei uskota. Pitää tehdä oman pään mukaan. Hei. On siinä, siinä on, se on järjen jättiläinen. Mummo Ankka. Saipa jaha. Äyväy saipa, siinäkin on saipa äyväy. Siinäkin on saipa äyväy. No niin, tästä tuli tämän lehden lehtikatsaus. Noin. No tää nyt on, tää on lehtikatsaus osa 1.